niin, aika loppu. Teillä on varmaan kaikilla videota tarpeeksi, eikö se ole? Miltä se näyttää? Joo. Okei, hyvä. Me tullaan nimittäin jatkamaan lisää ideointia. Lisää, jos tuntuu, että nyt on paljon, niin kohta on vielä enemmän. Me tullaan työskentelemään pikkuporukoissa ja vaihtelee vähän porukoita. Ja toivottavasti saadaan vielä runsaasti lisää hyviä ideoita. Ja sen jälkeen me tullaan kiteyttämään sieltä kaikkein mielenkiintoisimmat ja toteuttamiskelpoisimmat ideat, jotka me halutaan vielä eteenpäin. Mutta tämä pikkuryhmissä työskentely on ehkä vähän erilaista kuin teillä on aikaisemmin ollut. Onko kukaan koskaan varastanut mitään? Niin kuin postilappuja tai tusseja tai tikkareita? Make on ihan varmaan varastanut jotain. Olen ottanut kerran pyyhkeen hotellista. Ai aika paha. Nyt ei kyllä tarvitse tunnustaa ihan kaikkia juttuja, mutta hyvä, että meillä on sentään vähän kompetenssia tähän varastamiseen, koska tehtävänä on varastaa ideoita. Parhaat ideat omalle paperille, ja tämä tapahtuu silleen, että kun mulla on ideat omalla paperilla, jos mä kuulen Terhin ideoita, mä sanon, hei, hyvä idea toi, että perjantaisin on pullaa palavereissa. Joo, meilläkin voisi olla pullaa palavereissa. Mä kirjoitan suoraan sen idean samanlaisena mun omaan paperiin. Mutta voi tulla, että kuulen jostain idean, että ai, teillä käydään avanto-uimassa aina perjantai-iltaisin. No en mä kyllä ehkä, en avannus niin viihdy, mutta mä voitais harrastaa urheilua yhdessä kollegoiden kanssa. Aivan loistava idea, mä kirjoitan sen variaation ylös. Tai sitten mulle tulee siitä avantoinnista mieleen jotain muuta, että pitäisi rohkaistua epämukavuusalueelle ja työskennellä vähän eri tavalla ja kokeilla uusia juttuja. Tarkoitus on varastaa parhaita käytäntöjä eri puolilta, totta kaikki eri puolilta Suomea, varmasti on mielenkiintoisia parhaita käytäntöjä eri paikoissa. Varastakaa parhaat ideat omalle paperille. Ja tämä on yksilötehtävä, vaikka me työskennellään ryhmissä. No, 3 henkeä, 6 minuuttia aikaa. Varastaminen alkoi nyt.